Päävalmentaja Pasi Arvonen, tervetuloa ensinnäkin Kiekko-Vantaaseen. Millä miettei uusien haasteiden pari? Kiitoksia. Erittäin innoissani olen tästä pestistä ja todella motivoitunut ja innokas on se päällimmäinen sana. Taas lähtee haalari hommiin. No minkälaisia ajatuksia? Tietysti joukkueen rakentaminen on alkutekijöissä ja siitä pitää aloittaa, mutta minkälaisella aikataululla tästä nyt sitten lähdetään eteenpäin? No joo, joukkuetta työstetään koko ajan ja pyritään siihen, että 1.8. joukkue on viimeistään valmis, mutta harjoitukset alkaa 22. päivä tätä kuuta ja siihen mahdollisimman paljon mukaan, että saadaan joukkue hitsattua yhteen. Ja tänään julkistettiin myös apuvalmentaja Toni Virta. Sulle entuudestaan tuttu kaveri. Minkälainen mies on kyseessä valmentajana? No tietysti Toke on tehnyt erittäin hyvää työtä HPK:n A-junioreissa nyt monta vuotta. Ja tuntee nuoria pelaajia sieltä paljon ja tosi iso apu. Ja tunne hänet pitkältä ajalta, on valmentanut häntä HPK:ssa ja muutenkin tunnettu pitkän aikaa. Et erittäin hyvä apu mulle ja tulee hyvin sparraamaan myös päävalmentaja. No entä sitten tietysti, niin kuin jo sanoin, niin joukkueen rakentaminen on vasta alkutekijöissään, mutta jos lähdetään ihan sun perusperiaatteesta liikkeelle, niin minkälaisen joukkueen sä haluaisit tänne rakentaa ja minkälaista kiekkoa se joukkue tulisi pelaamaan? No joo, ensimmäisenä intohimo täytyy olla hyvä ja sitoutuminen ja pelaajilla täytyy olla tavoitteet SM-liigassa ja korkeammalla. Nuoria kehityskelpoisia poikia haluan ehdottomasti viedä eteenpäin ja se mikä Mestiksen linja on ollut, että täältä on noussut joka vuosi hyvin paljon noin SM-liigan pelaajia, niin sitä kehittää siinä ja kyllä mä haluan pelata kiekollista erittäin liikkuvaa nopeata peliä, että jalkava joukkue täytyy olla. Toni Virta, tervetuloa ensinnäkin Kiekko-Vantaaseen. Minkälaisia ajatuksia kohti uusia haasteita? No kiitos, että hyvällä mielin tietysti tulla, että tämmöinen mahdollisuus tuli, että tosiaan A-junnus Hämeenlinnassa ollut ennen ja tämä on aina Mestis kuitenkin steppi eteenpäin. Niin tosi hyvillä fiiliksillä tietysti ja odotan innolla tulevaa kautta. Niin ja viime kaudelta tuli hieno kruunu tuohon A-junnujen valmentamiseen, olit siinä mukana valmennustiimissä Suomen mestarijoukkueessa. No joo, että hieno kausi kaiken kaikkiaan, että jätket pelasivat kyllä hienosti alusta saakka, että runkosarja voitettiin ja sitä kautta sitten myös mestaruus. Että ollut useamman vuoden siellä mukana ja hyvin ollaan treenattu ja tehty hommia ja ennen kiitos tietysti kiitos kuuluu pelaajille. Ja hieno kruunu sille jaksolle, mitä mä siellä nyt olin. Ja siitä on varmaan hyvä ammentaa sitten tänne Mestiksen puolellekin. Mestis ei sulle entuudestaan tuttu sarja ole valmentajana, mutta miten paljon on tullut muuten seurattu? No tietysti tuloksia tulee aina seurattua, niin kuin muitakin sarjoja. Ja muutaman pelin kävin viime talona kattoon Lempäälässä. Niin tietysti taso kovenee A-junnuista, mutta tietysti A-junnuista paljon Mestikseen tulee pelaajiakin. Että nuoria kavereitahan Mestis on paljon täynnä ja mutta tietysti vaatimustaso kasvaa ja sitä kautta sarjan taso on kovempi. Että mutta varmasti on apua siitä, kun on useamman vuoden A-junnossa ollut. Niin on ihan luonnollinen reitti. Päävalmentaja Pasi Arvonen on sulle entuudestaan tuttu mies. Minkälainen valmentaja siinä on kyseessä? No joo, Arvonen on itse asiassa, menin itse A-junnoihin joskus B-ikäisenä, niin Arvo oli silloin A-junnujen vanhimpia pelaajia, että ihan sieltä asti tunne hänet. Ja hän coachasi minua Jukka Rautakorven kanssa HPK:ssa aikoinaan, niin Arvo on erittäin vaativa valmentaja, pitää tietynlaisen kurin ja vaatimustason kyllä kovana, että mikä nykypäivänä on tosi tärkeää, että pitää vaatia ja saada sitä kautta sitä hyvää laatua siihen tekemiseen, että varmasti olette saaneet kyllä hyvän päävalmentajan. Ja sun legendaarinen peliura on varmasti kaikille jääkiekkoa seuraaville tuttu, mutta minkälainen sä oot sitten tuolla penkin takana? No välillä semmoinen tietysti, että on mukana hyvin siinä pelissä ja näin, mutta tietysti siihenkin on vähän jo tässä ajan myötä oppinut, ettei siellä kannata hirveästi lähteä kaikkeen mukaan, mutta
Ei mitään, yritän olla tunteella mukana ja elää hetkessä ja nauttia ja tietysti tsempata jätkiä paljon, että se on kuitenkin se tärkeä juttu pelaajille, että niillä on hyvä fiilis koko aika ja se homma sitä kautta sitten menee eteenpäin. No ei kai tähän hätää muuta kuin tsemppiä uusiin haasteisiin ja kohti sitten kevään treenejä. No niin, hyvä, jes, kiitos.